lätin, eli polkuja harjoitellaan edelleen. Ja tavoitteena olisi tänään saada aikaiseksi jonkinlainen graffiti omasta nimestä tai joku jostain muusta tekstistä. Ja hommahan lähtee siitä, että tehdään uusi tiedosto, laitetaan tämä sama HD-resoluutio ja ruvetaan tekemään näitä polkuja. Eli pitää valita polkutyökalu, polut, ikkuna näkyviin täältä. Ja yksinkertaisimmillaan polku muodostetaan klikkaamalla hirren vasemmalla napilla nämä polun eri pisteet, niin saadaan tällainen murtoviiva. Muistetaan, että Control-napilla yhdistetään ensimmäinen ja viimeinen piste. Jos haluaa pyöreämpää muotoa, niin näitä voi muokata näitä pisteitä. Eli kun otat pisteestä kiinni, siirrät sitä. Kun painat Control-nappia, niin otat sieltä tuon kahvan, millä voit sitten muokata tästä viivasta sellaisen kuin haluat. Näin. Jos haluat siirtää koko polkua, niin Alt-nappi pohjaa ja kaikki liikkuu. Jos ei halua aloittaa tällä kulmikkaalla meiningillä, niin voi tehdä myös niin, että valitsee ensimmäisen pisteen ja sitten toisen pisteen ja pitää hiiren napin pohjassa niin kauan, että nämä kahvat on siinä asennossa kuin haluaa. Päästään hiiren napin irti ja voi sitten muokata yksittäistä kahvaa. Ja sitten taas seuraava piste, hiiren nappi ylös, kahva kuntoon. Seuraava piste, kahvat hyvin, hiiren nappi ylös ja kahvat taas sillä kun haluaa ja yhdistys. Eli tälleen saat pyöreämpää muotoa. Mä itse olen käyttänyt tässä tällaisessa Wild Style graffiti-tyyliä vähän yrittänyt tehdä, eli tällaisista ikään kuin pyöristetyistä palkeista muodostettuja näitä kirjaimia, ja tämä on tehnyt niin, että olen valinnut pisteet, säätänyt näitä kahvoja sopivasti ja tehnyt ihan suoria viivoja tänne väliin ja sitten näillä kahvoilla saanut aikaan tällaisia ihan tyylikkäitä päätteitä tai tällaisia palkkeja muodostettua tästä tähän tyyliin. Kun kirjaimet on muodostettu, niin muistetaan, että mennään tasoihin, tehdään uusi taso, ääriviivat, näin, ja sitten piirretään polku. Eli valitaan sopiva väri, piirrä polku, ja viivalle hyvä leveys ja piirrä, jolloin saadaan tämä ääriviiva tehty. Ja tämän jälkeen, jos haluaa värittää sisältä, niin jälleen uusi taso, annetaan tasolle nimeksi värit ja valitaan valintapolusta ja vaikka ämpärityökalulla sitten halutu väriset tehdään näistä kirjaimista ja säätämällä näitä tasojen järjestystä, niin saadaan sitten vähän paremmaksi. Nyt ei näytä toimivan tässä nauhoitustyökalussa, mutta tässä on idea. Tsemppiä ja kyllä te saatte aikaiseksi. Kysykää kaverilta, kysykää opettajalta. Osaat.